Hyvä katsojat. Viime videossa, viime videossa me löydettiin tuo kylä täältä. Tuo. Niin mä löysin siitä tästä ihan vierestä tollasen temppelin. Niin nyt me mennään sinne. Ja te tiedätte, että sieltä on vaikea päästä pois, jos ei ota tosi paljon blokkeja mukaan. Niin mä nyt kerään tässä pikkusen aikaa näitä blokkeja. Nähdään kohta. No niin, nyt mä tässä pikkusen aikaa keräsin tätä hiekkaa. Niin näin pitää ainakin riittää. Niin, jos ei riitä, niin Mutta täällä saattaa olla siellä arkuissa lisää hiekkaa. Niin se niinku vähän niinku auttaa meitä. Sille vähän niinku. Jos täällä on creeper, niin mä huudan. Onks täällä creeper? Etitään, jos täällä on creeper. Täällä ei ainakaan näy creeperia. Käydään tässä äkkiä pikkusen näitä. Ei. Noin. Sitten uskallanko mä mennä tältä alas edes? Uskallankohan? Jes. Pikkusen aikaa raivon tässä, niin nähdään kohta, kun ollaan täällä alhaalla. No niin, nyt mä oon täällä alhaalla. Täällä on vähän kyllä kultaa. Joo, hyvä. Täällä on kyllä pikkusen kultaa ja pikkusen luuta kyllä, joo. Laitetaan ne tonne ja otetaan. No täällä on emeraldia. Ihan hyvinkin. Ja täällä on kyllä lankaa kyllä, joo. Ja me saadaan meidän hevoselle panssari, noin. No, vaihdetaan panssarit, tää kultainen on paljon parempi. Se näyttää nyt paremmalta. Satulaa. Joo, voi ottaa toinenkin hevonen. Joo, sitten täällä oli sitä hiekkaa. Täällä on hiekkaa. Täällähän sitä hiekkaa löytyikin. Vähän 20 lankaa jo, mitä ihmettä. Sitten vähän 5 emeraldia. Sitten on tästä vielä tuo panssari. Joo. Nyt on kaikki käyty läpi. Elikkä nyt voidaan mennä takas ylös. Ei. Jes. Nähdään kohta, kun ollaan ylhäällä. Hello? What is this? Voi per. Mä unohdin tän pauselle ajaksi. No voi. Te ette sitten nähnyt, mitä mulle tapahtui. Sori. Se oli vahinko. Anteeksi. Anteeksi. Mutta se olisi kuitenkin nyt moro.